Moikka! Mä aika usein törmään siihen kysymykseen, että mitä tuoreita kaneille voisi syöttää tai mitä niille kannattaa syöttää. Ja mä nyt sitten kokosin tähän tämmöisiä, mitä yleensä itse syötän. Näiden lisäksi on sitten tietysti paljon muutakin, mitä voi kaneille syöttää. Mutta tässä on tämmöiset tosiaan, mitä meidän kanit eniten syö. Ja nämä on oikeastaan kaikki semmosia, mitä mä itsekin syön. Ja siksi niitä löytyykin tämmönen aika iso valikoima jääkaapista, että en mä ehkä pelkästään kaneille ihan näin paljon ostais, mutta tosiaan kun näitä sitten sattuu kaapista löytymään, niin syötän sitten kaneillekin näitä. Ja mä syötän tuoreita suunnilleen joka toinen päivä. Ja riippuu ihan kanista, että kuinka isoja määriä. Hampus ja haaka ja sala kestää kaikki tosi hyvin tuoreita, eli ne voi ahmia vaikka kuinka paljon, niin silti niillä pysyy maha ihan kunnossa ja papanat vaaleina ja isoina. Kun taas sitten halla ja ruska, niin ne ei kestä kovin suuria määriä, niin ne saa sitten vähän vähemmän. Mutta aloitetaan vaikka tuolta. Eli tuolla on ensinnäkin romainesalaattia ja sitten tuommoista ruustinnan salaattia. Ja sitten tossa on vielä rukolaa. Ja nehän on kaikki tommosia suht tummia salaatteja. Ja salaateissa se on niin, että mitä tummempi, niin sen parempi. Sitä enemmän siinä on sitten ravintoaineita. Ja nämä on ehkä semmoset meidän kanien lempparit ja myös omat lempparit. Eli näitä tulee itsekin eniten syötyä, niin näitä löytyy sitten yleensä aina kaapista. Eli kannattaa jättää ne vaaleet perussalaatit sinne kaupan hyllylle ja ostaa näitä sitten vähän tummempia. Ja sitten tossa on tilliä. Tuo tilli nyt on vaan esimerkkinä kaikista yrteistä, eli tillin lisäksi mä syötän esimerkiksi minttua ja basilikaa ja persilliaa, ja kanit tykkää yrteistä kyllä tosi paljon, ja nehän on aika voimakkaan tuoksusiakin, niin siksi ne toimii myös tosi hyvänä semmoisena herkkuna, jos opetat vaikka temppuja, niin se tuoksu sitten motivoi kaneja kyllä tosi hyvin. Ja sitten tossa on lehtikaalta. Sitä tulee syötettyä ehkä kaikista eniten, eli siinä on hyvin proteiinia ja se on aika halpaa kanssa, että sitä myydään yleensä aika isoissa paketeissa. Esimerkiksi Lidlissä tämä on tosi halpaa, eli suosittelen kokeilemaan tätä. Ja kaalejahan tosiaan saa syöttää kaneille, vaikka semmoinen vanha myytti edelleen onkin olemassa, että ei saisi, mutta tutkimukset on todistaneet, että kanin vatsa pystyy pilkkomaan ne kaasun aiheuttajat, mitä kaalissa on. Eli se ei pierätä kania, vaan sitä voi ihan turvallisin mielin syöttää. Ja sitten tässä on varmaan kaikille tuttu juttu, eli parsakaalta. Tätä mä syötän lähinnä hamstereille, mutta kanitkin sitten saa sitä aina silloin tällöin. Ja tosiaan niin kuin kaikissa muissakin kaaleissa, niin näissäkin on tosi hyvin proteiinia. Ja sitten tuossa on vielä ruusukaalta. Tuo on vähän semmonen, että osa kaneista tykkää siitä ja osa kaneista ei suostu syömään ollenkaan. Ja se on aika pahan hajunen mun mielestä. Eli kannattaa varautua siihen, jos on herkkä hajuaisti. Ja tossa on sitten kans tommonen ihan hirveän hajunen ja mun mielestä ihan hirveän makunen juttu, eli varsiselleri, mutta kanit näyttää tykkäävän siitä, niin siksi sitä aina löytyy jääkaapista. Tää on kans suhteellisen halpaa, niin siksikin tätä tulee syötettyä. Ja sit tossa on ihan tommoista perusvalkokaalta. Mä ostin ton vaan nyt tommosessa valmiissa pussissa, eli se oli siis valmiiksi tolleen pilkottu, mutta ihan kätevä. Tääkin on suhteellisen halpaa ja kanit tykkää siitä. Ja sitten tossa on lanttua. Lanttukin on vähän semmonen, että osa kaneista ei suostu syömään sitä taas ollenkaan ja sitten osa ahmis vaikka kuinka paljon. Mutta sekin on oikein hyvä ja sekin on tosi halpa. Ja sitten tää on aivan ihana värinen, eli retiisi. Ja se on myös niitä, että osa kaneista ei tykkää, osa kaneista tykkää. Meillä suurin osa kyllä tykkää. Mutta nämä on aika kalliita, ainakin mun mielestä, niin näitä ei ihan älyttömästi tule kaneille syötettyä, mutta silloin tällöin vähäsen. Ja sitten tossa on salan lemppari, eli
kirsikkatomaatit, tai mitä luumutomaatteja nämä nyt on, mutta tommosia pieniä tomaatteja. Ja näitä mä napostelen itsekin aika usein, niin näitä on aina sitten jääkaapissa. Mutta tosiaan Salan lemppareita on ne. Ja kyllä kaikki muutkin noista tykkää. Ja täältä löytyy sitten tää, ehkä kaikki tunnistaa mikä tää on, eli porkkana. Porkkana mä syötän aika harvoin, koska siinä on jonkun verran sokeria, tai aika paljon sokeria. Eikä siinä muutenkaan kauheasti ole mitään hyötyä kaneille, että se on enemmän semmonen herkku. Ja jos mä annan porkkanaa, niin mä annan semmoisen hyvin lyhyen pätkän, eli kun tossa on laitettu puoleksi tuo porkkana, niin sitten nuo vielä puoleksi, niin yksi, siis jos mä laitan tästä vielä puokkiin, niin yksi tämmönen pätkä on niinku yhdelle kanille sopiva, ainakin meillä. Et porkkanaa ei todellakaan kannata ihan joka päivä syöttää, eikä varsinkaan kokonaista porkkanaa kerralla. Ja tässä on sitten paprika. Tääkin on kanien yksi lemppareista. Tää kyllä katoaa lautaselta ihan saman tien. Ja se on myös mun oma lemppari, kaikista parhaan makunen, niin sitäkin löytyy aina jääkaapista. Ja sitten tässä on omenaa. Ja sen kohdalla on vähän sama juttu kuin tuossa porkkanassakin, että siinäkin on jonkun verran sokeria. Niin sekin käy paremmin semmosena herkkuna, kuin että syöttäisi sitä ihan hirveän suuria määriä. Ja sitten tässä on vielä banaani, ja ei varmaan edes tarvitse sanoa, että sekin menee samaan kastiin on porkkana ja omenankaan, että siinäkin on jonkun verran sokeria. Niin sekin on semmonen herkku vaan. Ja näiden lisäksi sitten tietysti tosiaan on aika paljon muitakin, että esim. Noita salaattejahan löytyy vaikka kuinka paljon erilaisia ja yrttejä löytyy paljon erilaisia, myös kaaleja. Ja aika lailla kaikki hedelmät käy, tai ei todellakaan kaikki hedelmät, esim. Sitrushedelmät ei, mutta tosi moni muu hedelmä käy. Mutta hedelmät on tosiaan aina vähän semmosia sokeripitoisia, että niitä kannattaa rajoittaa, ei ihan hirveästi kannata antaa. Mutta tosiaan tässä on tämmöiset, mitä mä itse yleensä tykkään kaneille syöttää. Ja nämä on kaikki silleen aika halpoja, että et mene ihan vararikkoon, jos syötät kanille monipuolisesti tuoreita. Ja periaatteessa mitä monipuolisempi ruokavalio kanilla on, niin sen parempi. Eli kannattaa kokeilla aina tämmöisiä uusiakin tuoreita, eikä aina vaan sitä perinteistä porkkanaa tai omenaa, niin kannattaa koittaa myös noita muita. Mutta mäpä nyt päästän Salan tuolta irti, se oli tuolla, ei olkkarissa, kun eteisessä häkissä sen aikaa, kun mä tämän kuvasin, koska kaikki varmaan tietää, mitä olisi käynyt, jos se olisi ollut vapaana. Mutta käydään hakemassa Salaa ja päästetään se vapaaksi ja katsotaan, että minkä kimppuun se hyökkää ensimmäisenä. No niin, Sala käy kiinni vaan. Joo, ja ensimmäisenä lähti varsiselleri. Tai se nyt taisi olla tuossa ensimmäisenä nokan eessä, niin se uppoo ekana. Mutta Sala on tosiaan semmonen, että se kestää tosi paljonkin tuoreita kerralla, että papanat pysyy silti hyvinä. Ja niin kuin näkyy, niin Sala kuuluisi oikeasti laihdutuskuurille, että se ei todellakaan saa ihan hirveästi tällä hetkellä noita tuoreita, mutta silloin tällöin. Ja tänään meille tulee itse asiassa sitten uusi asukas, eli Jomppa. Mä en varmaan ihan heti siitä mitään videota tee, mutta ilman muuta esittelen senkin sitten täällä. Niin, ja laittakaa muuten kysymyksiä tulemaan, koska mulla tekisi mieli tehdä Q&A-video, ja sitä varten tarvitsen tietysti kysymyksiä, niin laittakaa niitä tulemaan. Saa olla periaatteessa mitä vaan, kunhan ne on asiallisia. Eli saa olla kaneihin liittyvää ja hamstereihin liittyvää ja vaikka minuunkin liittyvää. Et kysykää ihan mitä haluatte tietää. Mutta laittakaa mahdollisimman paljon niitä, saa laittaa useammankin kerralla. Mutta nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!